jalkapalloilijana. Ja itse näkisin, että tämä on myös kunnianosoitus lahtelaiselle jalkapalloilulle, kunnianosoitus suomalaiselle jalkapalloilulle. Ja täten haluaisin nyt kiittää Patsas-toimikuntaa, idean isää Antero Korhosta, taiteilijaa Reijo Huttua, kaikkia niitä ihmisiä, ketkä ovat tässä projektissa olleet mukana. Arvostan tätä todella korkealla. Yksi toivomus olisi Reijolle se, että toivottavasti tuo patsas on vähän kestävämpää tekoa kuin esikuva sanoo. Kiitos.